Moi! Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä oon Meikki Baby, voitte sanoa mua Niinaksi. Ja mä näytän teille lyhyesti, miten aurinkopuuterit eroaa varjostusväreistä. Tässä yksi Suomen varmaan suosituimmista aurinkopuutereista. Tää on Lumenen Arctic Sun Bronzer, eli aurinkopuuteri, ja tää on numero 1 päivän hehku. Ja niin kuin näette, niin tää on hyvin tämmönen ehkä vielä vaalea. Ja sen takia tää varmaan on yksi Suomen suosituimmista, koska tää ei ole turhan tumma tai turhan oranssi. Mutta niin kuin näette, niin siinä on lämpöä. Ihan selvästi on lämmintä kuitenkin siinä. Tämä on mattopintainen aurinkopuuteri. Aurinkopuutereita tulee semmosissa, missä on shimmeriä, ja sellaisina, missä ei ole mitään kimaletta. Eli ei tarvi ajatella, että aurinkopuuteri olisi ainoastaan semmoinen, missä on niin kuin glitteriä, shimmeriä, paljetteja. Siis sitä tulee myös mattapintaisena. Ja tämä on aurinkopuuteri. Tämä ei ole varjostuspuuteri. Eli mäpä näytän teille tämän kaverin. Eli tämä on Lumenen Arctic Sun Highlighter Hohde aurinkopuuteri. Ja niin kuin näette, niin tässä on sitä pronssisuutta, kultaisuutta, mutta tässä on upea hohde. Tää on lajiltansa sitä, missä on hohdetta, mutta ei ole glitteriä eikä shimmeriä. Eli tää on semmoinen satiininen hohde. Ja tää oli Warm Natural Glow sävyssä. Eli tämä on bronzeri. Tässä on kaksi eri bronzeria. Meillä on hyvin vaalea aurinkopuuteri ja sen kanssa sitten hyvin vaalea highlighter bronzeri. Ja mä voisin näyttää teille muutaman tummemman. Eli tässä on Isadoran Highlight Tan Bronzing Powder. Ja niin kuin näette, niin tää on jo sitten lämmin. Tämä on jo sitten hyvin lämmin. Niin kuin näette, niin se on tommonen melko tumma jo suomalaiselle iholle. Siinä on paljon lämpöä, siinä on pikkasen siellä täällä shimmeria, mutta se ei oikeastaan sieltä näy. Elikkä kun se laitetaan tuohon, niin nähdään paremmin, että siinä on oikeasti todella lämmin verrattuna tähän Lumeneen, niin tää Isadora on oikeasti todella lämmin bronzeri. Ja siinä on pientä hippua kultaa, mutta ei häiritsevästi. Eli tämä on semmoinen niin sanotusti vähän shimmerinen, vähän glitterinen. Mutta tämä näyttää älyttömän kauniilta suomalaisella iholla silloin, kun ollaan niin kuin vaalea suomalainen iho, kun ollaan ruskettu. Sitten mennään sinne oikein shimmeriseen päähän. Tämä on Avonin Lux-sarjasta Lavish Powder Bronzer sävyssä Warm Glow. Ja tässä on sitten sitä glitteriä. Eli siellä on paljon kultaista shimmeriä mukana. Aika sinänsä niin kuin pientä shimmeriä, mutta semmoista, mikä näkyy sieltä hyvin. Katsotaan puhdas sormi. Okei. Eli tuo. Eli tässä ollaan tummassa ja vähän enemmän niin kuin paahteisessa värissä. Eli siellä näette, näkyy aika hyvin tuo shimmeri. Laitetaan se tuohon. Näin. Eli niin kuin näette, niin se on, ei ole niin ehkä lämmin ja oranssihtava kuin tuo Isadora, mutta suomalaiselle iholle aivan ihana tommonen just semmonen, mikä luo kivan paahteen olematta liian oranssi. Mutta siinä taas sitten on tosiaan sitä shimmeriä ja sitä on siinä paljon. Mutta erittäin kaunis.
Ja nyt kun me ollaan puhuttu shimmerisistä ja mattapintaisista aurinkopuutereista, niin mennään siihen, että miten varjostusvärit, niin kuin, miten ne on erilaisia kuin nämä? Aloitetaan Anastasian Contour Kitillä. Tämä on niin hypetetty tuote ja syystä. Täällä on 3 sävyä, jotka on tarkoitettu varjostukseen. Meillä on Fawn ja Java. Elikkä Fawn on näistä sävyistä kaikista viilein. Niin kuin näette, varjostusväreinä mattapintasta. Näistä jokainen on mattapintainen. Ja se on siitä syystä, että varjostus ei kuulu koskaan olla shimmerinen. Ei ikinä. Never ever ever. Ja toinen on, että varjostus ei saa olla sun ihan sävyyn lämmin. Sä haluut vaaleita, ehkä hieman jopa tuhkaiseen meneviä ruskeita. Sä haluut jotain, mikä on sun oman ihan sävystä paria astetta tummempi. Aloita 1 aste tummempi ja siitä sitten ylöspäin, miten sinä rohkaistutkaan. Mutta näytetään nyt tämä mun suosikki ensin. Eli tämä on Fawn. Fawn on, niin kuin näette, hyvin, hyvin tämmönen vaalea, neutraali, kylmä väri. Ja siitä johtuen se myös näyttää näitten aurinkopuutereiden rinnalla myöskin tosi kylmältä. Se näyttää varjolta. Siinä missä toiset luo lämpöä, niin nää luo varjoa. Ja se on se suuri ero aurinkopuuterilla ja varjostusaineilla. Sitten toinen tässä meitillä on tuo, oliko se nyt sitten Java? On, Java. Java, eli kahvin mukaan. Myöskin tätä varjostusväriä, mutta siinä on pikkasen enemmän pehmeyttä, lämpöä. Ja kun se laitetaan tänne iholle, niin te näette, siellä on sitä lämpöä enemmän. Eli tässä mennään sitten sun niin kuin ihon sävyn mukaan. Eli jos sulla on tosi vaalea iho, sä haluat kylmempää, mitä lämpimämmän värinen sun iho on, sitä lämpimämpää sä tarvit myös varjostusväriä. Mutta silti, vaikka me liikutaan tuossa niin kuin lämpimämmässä varjostussävyssä, niin mä luulen, että varmaan huomaatte, että siinä on kylmyyttä. Siinä on ihan selvää kylmää väriä, jos te vertaatte näitä kahta. Tää on pehmeämpi, mutta se on silti kylmä, missä tää on ihka selvästi lämmin. Otetaan vielä muutama esimerkki varjostuksesta, niin mennään tähän NYXin Highlight and Contour Pro -palettiin. Elikkä täällä on myöskin 4 varjostussävyä. Ja näistä vaalein on tässä. Ja se on Varilta Hansa Sculpt. Ja otetaan Sculpt. Noin. Näette, siellä on taas kylmää. Kylmää väriä. Sitä me halutaan meidän varjostukselta. Me halutaan, että meidän varjostusväri on viileä, koska silloin se näyttää siltä, kun sinne laskeutuisi varjo. Eli taas nähdään, että mennään viileä. Nämä on kaikki 3 on viileitä verrattuna tänne niin kuin lämpimämpään yläosaan. Mutta silti sieltä löytyy semmoista niin kuin pehmeyttä, ja se on justiinsa varjostuksen tarkoitus, että sä löydät sun ihon värille sopivan varjostusvärin. Otetaan täältä Toffee-sävyä tuohon. Eli tuolla on Toffee. Sitten mennään taas sama kuin tää Java, niin Java ja Toffee on semmosia lämpimämpään meneviä varjostusvärejä. Eli toivottavasti mä nyt pikkasen avasin, että mikä ero näillä on. Eli tuossa menee raja, meillä on täällä aurinkopuuterit, ja huomaatte, että aurinkopuuterin ei tarvii olla älyttömän tumma.
Eli älkää tehkö sitä virhettä, että laitatte tosi tummaa aurinkopuuteria ja sitten te näytätte siltä, että teillä on tosi paljon tummaa aurinkopuuteria. Eli menkää teidän oman ihonsävyn mukaan. Kattelkaa, että mikä tavallaan kehuu sitä teidän ihonsävyä. Jos sä oot tosi vaalea ja sä haluat bronzeria, käy kattoo näitä highlight-puolen tummimpia. Sieltä voi löytyä sulle joku todella kaunis. Sitten toisaalta, jos sä oot ihanan ruskettunut, niin käy kattoo Isadoraa. Niillä on jopa tästäkin tummempaa. Siellä on ihan sellainen pieni hehku, että se näkyy sitten, kun sä oot auringossa. Ja sitten, kun sä varjostat, niin sä et välttämättä tarvii silloin enää aurinkopuuteria. Eli jos sä haluat pelata varman päälle, niin valitse jompi kumpi. Ei molempia. Ja sitten taas kun sä tiedät mitä sä teet, sä oot kokeillut, testaillut vaikka ennen tota suihkuun menoa, että miten sä käytät molempia, niin silloin alle varjostus ja sen päälle kevyesti aurinkopuuteria. Silloin ei välttämättä tarvii edes mitään poskipunaa, että siinä voi olla vaan semmoinen hehkuva pronssiluukki. Okei, mutta siinä oli aurinkopuutereista ja varjostuspuutereista ja mitä eroa niillä on ja miten käytät toista, miten käytät niitä yhdessä. Eli mä olin Meikki Baby, tuu toki seuraamaan mua munkin kanavalle. Se löytyy Meikki Baby nimellä, mä löysin itse asiassa joka puolelta Meikki Baby nimellä. Mutta seuraa myös Hei Kauneus Tuben muita kanavia, me ollaan siellä. Kaikki. Okei, ja ei mitään muuta kuin ruvetkaa venaamaan Tubeconia, se tulee taas syksyn alussa. Oh my god! Ja me ollaan siellä tosi, tosi vahvasti mukana. Meillä on itse asiassa Kauneus Tuben kanssa teille sinne pieni ylläri, joten odottakaa vaan. Näette jotain aivan älyttömän mahtavaa. Me ollaan tosi ylpeitä siitä, mitä me saadaan sinne aikaan. Mutta nyt tämä oli tässä. Oikein hyviä, aurinkoisia, varjostus- ja bronzerihetkiä. Moi moi!